ajatuksia kovasti. Matleena. Meillä on täällä tosiaan Matleena ja Matleena soittaa trumpettia. Ja tarkemmin ottaen tämä soitin, mikä Matleenalla on kädessä, niin on nimeltään kornetti. Eli vähän tämmöinen pienempi trumpetti soitin sitten. Ja minkä ikäinen se Matleena oli? Mä olin 4-vuotias. Joo, hyvä. Oletko sä soittanut kuinka kauan trumpettia? Mä oon soittanut kohta 5 vuotta. Joo, hyvä. Mikä sun mielestä on kaikkein mukavinta trumpetin soitossa? No, musta kaikkein kivointa on se, että voi soittaa useampi ihmisten kanssa kappaleita niin kuin eri äänissä, niin se on tosi kiva ja se kuulostaa hienolta. Tää kuulostaa hienolta. Hyvä.